No niin, moi vaan kaikille. Se olisi Avestella, että tänään kuvataan Minecraftia, vähän Skywarsia ja osa kakkosta tässä nyt testaillaan, että saataisiko mitään aikaiseksi. Ja tosiaan eiköhän mennä peliin tästä suoraan pitemmittä puheitta. Ja Inside Mode Armor Smithillä mennään ja joo. Tosiaan 3. video tulee tässä kanavalle. Illalla tulee varmaan Latusten kanssa video ja niin. Juu, eli sellaista on sitten ohjelmassa. Ja aika ok kamat tuli. Tosta ja sitten nyt otan vaikka tosta housut. Näin. Noin ja sitten toi tosta tohon ja näillä eväillä. Otan tohon vielä blokkeja. Sitten mennään tonne ja tosiaan mulla on nyt äänet kyllä aika hiljaisella. Mä pistin niitä vähän lisää nopeasti. Noin. Jos ne ei kyllä vielä vähän. Nyt. Me tiputaan kyllä varmaan tässä, mutta ei se haittaa. Ei kyllä tiputa. No. Tää ei oo kyllä vielä keskustata. Ui. Vittu mä säikäin. Että mikä paikka tämä on. Tää on muuten ihan uusi mappi, en oo ennen pelannut. Siellä on äijä. Vähän loveja täällä povilla. No. No aikamoista kombot saatiin. No ei nyt komboa, mutta osumaa. Täällä on muuten räjähtänyt joku. Aika pahasti. Tuolta tulee seuraava populaatiomäärä. Silloin muuten aika hyvät kamat. Se ei meitä voita. Näin. No ei nyt tee mieli jäädä tähän sillalle seisoskelemaan. No toi meni tonne itse asiassa. No hyvin tässä aikaa ottaa kamaa. Otan nyt timanttihoususta tosta. No ei nyt tullu. No aivan kaikki kamat lähes maasta ulos. Mennään tänne ja katsotaan, että tuleeko lisää äijä. Täältä tulee. Ja tuolla oli vissi joku alakerta sitten. 4 vielä mun lisäksi. Ei 3 siis. Missähän ne kaikki on? Ootellaan täällä spawnilla. Nyt jos me voidais käydä hakkaamaan, kukaan mä hakes toi äijä tuolta. Se on kumminkin siellä niin viattomana, että se kannattaa lopettaa ennen kuin se on vielä joutuu kärsimään siellä. Mitähän se muuten tekee, kun se on? Voihan vähän alkaa kuumuttaa tässä. No hakataan se vaan. Mitä se muuten teki täällä? Tai mitäköhän ensinnäkään. Heitä jousipussit pois. Toi terävys 1 ja kultainen omena. Ei kyllä pistä Timo Housaan. Sen verran paremmat noin tämänhetkiset. Mennään nyt keskelle, sillä varmaan ei oo kyllä. No ei oo ketään nykkään, mutta mennään sinne, siellä on iso alusta ja kun tulee toi hito Dragon juttu, niin ei ainakaan vielä heti kuolla siihen. Missä ne kaikki no? Tolla on 1. Sitten vielä 1 pitäisi olla, mä povaan sen tolta. Siis me osuttais, no niin. Kun ei näe mitään.
Noin, vielä yksi. Noin. Toi oli muuten ihan vahinko toi viimeinen. Viimppausuma ja sitten vielä yksi pitäisi saada jostain. Katsotaan, että mistä se on, mistä se on, missä se on. Tolla noin, mennään hakemaan. Se mennään hakemaan ihan. Noniin. No niistä vaan vedetään reilu fightti. No tän pitäis olla kyllä aika helppoa. No ei nyt lagaa. Noniin. Se oli siinä. Noniin, eli tykäkkää, jos tykkäsitte tästä videosta ja tilakkaa ja kommentoikaa ja joo, eli tulee seuraavaa video varmaan illalla Latuskan kanssa ja tosiaan tykäkkää, tilakkaa ja kommentoikaa. Se olisi sitten moikka!